Moi, tämä Google Box saapuu tänään. Otin tällä kertaa tämän boksin Smarttiin, sillä se tulee sinne noin päivää aiemmin. Ja boksi lähti eilen matkaan ja tänään saapui, eli suht nopeaa. Ja Maxillahan on yleensä saanut odottaa tavallaan yhden päivän enemmän, eli olisin saanut sitten luultavasti vasta huomenna Max-kirjeitse. Ja syyskuun boksi on blokkaajaboksi, jossa on monia tunnettuja blogisteja mukana. Ja katsotaan, mitä täältä löytyy. Alennuskoodi Dermalogicaan. Apua! Pysinkohan minä tämän? Ja täältä se näyttää. Sieltä löytyy minikokoisia ja täyskokoisia tuotteita. Ja aletaan ensin tuolla Kutrinilla, joka on Eevin suosikki. Ja se kirjoittaa mini-fitness-blogia. Ja kyseessä on ylellinen, välittömästi imeltyvä öljyhoito hennoille ja normaalille värikäsitellylle hiuksille. OVH 24,90 euroa 100 milliä. Tämä on täysikokoinen. Sitten otetaan Dermalogica. Tämä oli Virven suosikki. Ostolakossa blogista. Ja tää on entsyymikuoritejauhe. Hintaa on 60,90, 75 grammaa ja tässä on 13 grammaa. Sitten Sannin suosikki. Garmex. Ja Sannihan on karkkipäivä blogin kirjoittaja. Ja tuolla Garmexilla on hintaa 22,45 euroa, 7,5 grammaa. Ja tässä on 7,5 grammaa. Sitten Erikan suosikki. Lumene Blueberry Eyebrow Shaping Wax. Sävy on blond vaaleanruskea. 5 milliä. Ja Erika kirjoittaa Nude-blogia. Ja tuolla on hinta 8,09 euroa, 6 milliä. Tähän oli. Tässä on 5 milliä. Sitten otetaan seuraavaksi Malenamin suosikki. Tämä on Glam Glow Power Matte Dual Cleanse Treatment. Hinta on 52,90 euroa. Ja 50 grammaa. Ja tässä on. Onkohan tässä on? 50 grammaa. Ja Malenam kirjoittaa Malenami-blogia. Ja sitten viimeisenä Trendin Nile Repair Natural Kynnen vahvistaja. Ja täysikokoinen maksaa 16,50 euroa, 9 milliä. Tämä on näytekoko 4 milliä. Ja tämä oli Charmin Nails blogin tainan suosikki. Semmoinen boksi tällä kertaa. Oikein mukavaa keskiviikkoa.